Let's meet them in a festival of waving. They are Alex Sharp from Hornchurch, Libby Gibson from Colindale, Adam Sharif from Nottingham, Liz Walker from Ely, Kevin Leeson from Edinburgh, and Leah Clancy from York. Meillä on täällä pörssipeluri Jaakko, kulinaristi Immi, visailufani Kamilla, futisiskä Tuomas, Kaira Kameli Jouni ja koira kuiskaaja Aura. Well done. So, you're Kevin Leeson, a trade union organiser from Edinburgh, and joined in the audience by your dad, Mark. Hello, Mark. You know the rules, don't you? Yeah. Should we just get straight in there? Let's do it. OK, let's play Who Wants to Be a Millionaire? Eino Pesu, 29 vuotta Helsingistä. Kyllä. Ootko paljasjalkainen? Ihan tuosta vierestä Pasilasta itse asiassa. Mikä sä oot ammatiltasi? Mä oon myyjä, myyntimies. Eli tämmönen ultimaattinen asiakaspalvelija, voisi sanoa. Ultimaattinen asiakaspalvelija. Kyllä. Myyjiä ehkä vähän turha usein vähän sheimataan. Mä sanoisin, että myyjät on semmosia ultimaattisia asiakaspalvelijoita. Katsotaan sun hakuvideo tähän ohjelmaan. Selvä. Morjesta Antti Holma ja muu Haluatko miljonääriksi jengi. Mulla alkaa salibändipäivät ole luetu täällä Sveitsin Frangin sarjoissa ja ajattelin, että mistä saatais seuraavaksi voita leivän päälle ja mikä se mukavampi ja helpompi reitti, kun tulla sinne teidän kuumottavaa tuoliin istumaan ja tekee loistava show ja olisi hienoa olla Suomen ensimmäinen Haluatko miljonääriksi TV-ohjelman miljonääri. Sitä kohti nähdään siellä. Frangisarjat, Sveitsin frangisarjat salibändissä. Mä en oo, ehkä ei ole yllätys, en oo kuullutkaan, mutta voisitko vähän kertoa, miten sä oot sinne päätynyt? Joo, siis salibändiä pelaan Suomessa pitkään ja sitten tuossa tuli vähän semmoinen, että ei välttämättä enää niinku jaksaisi välttämättä pelata ja tein töitä siinä samalla Suomessa koko ajan ja sitten tuli mahdollisuus lähteä Sveitsiin pelaamaan salibändiä, niin kävin sitten siellä pelaamassa. Mä oon joskus vaihtanut lentoa Sveitsissä ja siellä, mä tulin etelästä ja sitten mä tajusin, että tässä on jotain ihanaa. Siellä oli kaikki ihmiset oli 30 metrin päässä toisistaan ja oli semmoinen viileä tuuli puhalsi käytävillä ja kaikki joi semmoisista tämän kokoisista tuopeista kaljaa. Kutakuinkin, kuvasit hyvin. Joo. Sulla on mukana ystävä Anssi. Anssi, kuinka pitkään te olette tuntenut toisenne? Me ollaan tunnettu Einonkaan varmaan vajaa 10 vuotta. Siinä on ehtinyt jo kaikenlaista tapahtua. Vähän liikaakin välillä. Joo, kyllä. No kerro, mitkä on Einon vahvuudet tässä kisassa? No Einolla on kyllä tosi kovia semmoisia alueita, mistä tietää tosi paljon. Esimerkiksi urheiluissa. Jos sieltä tulee kysymyksiä, niin mekin laitan rahat sen puolesta. Eino kyllä kaivaa vastauksia jostain. Ja sitten Einolla on kyllä tosi tietäviä kavereita siellä mukana, 3 kappaletta. Että sieltäkin varmasti jo jotain vastauksia tulee kyllä. Ruvetaanko pelaamaan? Ruvetaan. Käydään nyt nämä säännöt kuitenkin vielä läpi. Tähän on tämmöinen tietokilpailu, jossa on kysymyksiä ja sitten on vastauksia. Ja oikeista vastauksista saa rahaa. 1 000 euron kysymys ja 10 000 euron kysymys on sellaisia, että niihin kun vastaat oikein, niin sitten kyseisen rahasumman saat pitää, kävi jatkossa miten kävi. Sulla on apuvälineitä. 3 oljenkortta. 50-50. Kilauta kaverille ja kysy meidän fantastiselta studioyleisöltä. Ootko valmis hankkimaan sitä voita nyt sinne leivän päälle? Haluatko miljonääriksi? Kyllä haluan. Sitten pelataan.
This then is for £100. Which of these gestures is most commonly used as a greeting? Eye roll, air quotes, fist bump, or thumbs down? Well, I think I've been greeted by more than one of those, but most normally of those, a fist bump. Yeah, Final answer. absolutely right. It's £100. Yeah, I've certainly been greeted with all those over the years. Right, £200 question. Which of these names does not refer to a section of the Spanish coast? Costa Blanca, Costa del Sol, Costa Brava, or Costa Coffee? It's Costa Coffee. Final answer. And that's £200. This is for £300. What type of pen is made from the feather of a large bird? Ballpoint, highlighter, felt tip, or quill? It's a quill, Jeremy. Final answer. That's £300. Der Bauer gilt beim Schach als jämmerlichster Fels, mattester Kiesel, schwächster Stein oder dürftigster Split. Das ist C, der schwächste Stein. Sehr gut. Zu den Nagetieren zählen auch die Fleckerl, Spiralen, Mascherl, Hörnchen. Die Hörnchen. Die Hörnchen sind's, die Hörnchen. Aha, Original Soundtrack, Original Soundtrack oder kurz gesagt Nord, Süd, West, Ost. Das ist D, Ost. Ost, Original Soundtrack nämlich, gell? Ja, super. Ensimmäinen kysymys on 100 arvoinen, se tulee tässä. Kuka muistetaan hittikappaleistaan Sukkula Veenukseen ja Tartu tiukasti hanuriin? A. Kikka, B. Lätty, C. Svenssoni, D. Avojääpommi. Näin kysymyksen niin meinas valahtaa kylmät, nimittäin en ollut ihan varma, mutta nyt tietenkin toi A-vaihtoehto soittaa kelloja, niin otetaan tää eka pois tästä ja valitaan toi A-kikka ja lukitaan A-kikka. Lukitaan A-kikka. Se on aivan oikein. Näin se peli on avattu. Toi oli pahin kohta, ainakin tähän mennessä. Ainakin tähän mennessä. Toinen kysymys on 300 € arvoinen, se tulee tässä. Missä kaupungissa on maailmankuulu areena Madison Square Garden? A. Lontoo, B. New York, C. Sydney, D. Toronto. Anssi tuolla yleisössä vähän peilailikin, että urheilumiehenä mun pitäisi tietää. Ja tässä areenassa nyt paljon urheillaan myös. Ja tyttöystävä haluaisi varmasti myös tuohon kaupunkiin shoppailemaan, niin kerätään täältä sen verran rahaa, että se saa sitten vaikka uudet kengät. Niin lukitaan toi B, New York, ja mennään sillä. Lukitaan B. Kyllä. New Yorkin hinnoilla saatat saada vain korkolaput ystävälle, mutta oikein se oli. Täällä peli on auennut hyvin, mutta käydään jäähdyttelemässä silti vähän. Käykää vaikka jääkaapilla. Mekin saatetaan käydä. Nähdään ihan kohta. Tervetuloa takaisin. Tämä ohjelma on Haluatko miljonääriksi ja miljonääriksi tällä kertaa haluaa Eino Pesu. Peli on auki. Sä oot tietokilpailufani myös vapaa-ajalla. Joo, näin voisi sanoa, että mä oon semmonen ehkä
sun penkki vähän hytkyy jo, koska aina frendeille vedetään tietovisoimaan yleensä siinä sun paikalla. Niin katsotaan, miten aina kanssa niinku kuumottavan sormen leuan alle ja sitten tiukan tuijotuksen. Joo. Kyllä, se toimii. Se toimii. Katsotaan, missä sä oot menossa tällä hetkellä. Kaikki olinkorjat on käyttämättä. 2 kysymystä takana. Seuraava kysymys on 3. ja se on 500 € arvoinen. Ootko valmis jatkamaan? Ehdottomasti. Tässä tulee 3. kysymys. Mikä alkuaine on latinaksi oxygenium ja sen kemiallinen merkki on O? A. Rauta. B. Nikkeli. C. Happi. D. Lyijy. Joo. Ei ole mun vahvuus tää kemia kyllä, mutta toi oxygenium viittaisi vahvasti tuohon happeen ja nyt ei varmaan yläasteen kemiaopettaja päätä silittele, mutta tässä kohtaa ei kyllä oljenkorsia kehtaa vielä polttaa tai sitten tulee niiltä mun kavereilta kyllä palautetta, joille mä oon niitä visoja vetänyt, että ei tarvi enää vetää. Kyllä me otetaan toi C-happi ja lukitaan se. Lukitaan vaihtoehto C-happi. Kyllä. Se on aivan oikein. You've just won £250,000. Nachdem er die Sixtinische Kapelle gemeint hat, wer Michelangelo war es. 100. Anteeksi, mun on nyt ihan pakko mennä vähän tätä meidän sisärataa. Se on aivan oikein! 10 000! Helpottaa. Yeah, I think we'll phone a friend, yeah. Who are we calling? Richard. Richard. Can we call Richard, please? Who's Richard? He's my wife's uncle. Knows his aunt? Not sure, hopefully. Find out in a minute. Hello. Hi, Richard. Yes, hi Jeremy. Hi, you're absolutely right. It is Jeremy from Who Wants to Be a Millionaire. Peki, yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Bu durumda hemen jokerlerimizi görüyoruz. Devrim Kabacaoğlu, Kerim Daşburun, Abdullah Demirkol. Kimi arayalım? Abdullah Demirkol'u aramak istiyorum. Arkadaşın galiba. Evet, Abdullah. yakın arkadaşım. Ne iş yapar Abdullah? Hem oyunculukla ilgileniyor hem senaristlik yapıyor. Öyle söyleyeyim, evet.
Çok kitap okuyor. Bakalım inşallah bilir de bizi kurtarır. Abdullah iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben. Milyoner yarışmasından arıyoruz seni. Nasılsın? İyi akşamlar Oktay Hocam. Nasılsınız? Pitäisikö meidän kokeilla kilauttaa kaverille tässä vaiheessa? Luulet, että sieltä voisi löytyä jeesiä? Kokeillaan ainakin. En tiedä, tietääkö yhtään paremmin, mutta muuten on keinot vähissä. Käytetään oljenkorsi kilauta kaverille. Yes. Toni, sä oot valinnut 3 ihmistä. Kertoisitko vähän heistä? Joo, kyllä. Eli tuossa niin kuin sukunimestä voi päätellä, niin Tristan on mun nuorimmaiseni. Hän on vähän semmoinen mun tämmöinen nuorisokulttuurijokeri, tämän kevään ylioppilaita. Ja Adriana on sitten hänen vanhempi veljensä, joka on semmoinen yleistietämyksen ekspertti. Ja Tuomas on sitten tämmöinen mun entinen työkaveri, jolla on tietoa kaikenlaista jännistä jutuista. Ja nyt tässä on vähän kanssa joutuu arvaamaan, että kuka näistä olisi, mutta mä voitaisiin kokeilla Adriania tässä kuitenkin. Soitetaan Adrianille. Joo. Selvä. Adrian Stubin. No tässä on Holma Antti. Haluatko miljonääriksi ohjelmasta terve? Terve. Täällä on kuule faija pulassa. Oi voi. Teillä on kohta... In which Winter Olympic sport do competitors lie face down on a sled? Luge, bobsleigh, Nordic combined, or skeleton? Kto skomponował poloneza Pożegnanie Ojczyzny, którym od lat rozpoczynają się bale studniówkowe? Michał Ogiński, Fryderyk Chopin, Stanisław Moniuszko czy Wojciech Kilar? Se tulee tässä. Mikä eläin on Japanin bobtail? A. Koirarotu. B. Kissarotu. C. Hevosrotu. D. Nautarotu. Joo, tuossa kyllä tämmöisiin sisälemmikkeihin mun mielestä mennään. Nyt sulla on 300 miljoonaa.